Laumanjohtajan rooli, siinä missä mikä tahansa muukin rooli yhtään missään yhteydessä, niin sehän on palvelurooli. Eli siis sen kautta voidaan palvella yhteisöä. Tässä yhteydessä laumaa, koiria ja sitä meidän kokonaisuutta sen roolin lävitse. Ja tätä roolia tarkastelen tässä jaksossa syvän yhteyden näkökulmasta. Kun mietitään tällaisen vanhan maailman vinkkelin kautta pieni hetki tätä tällaista johtajuutta, niin siinähän hyvin usein on ollut sellainen klangi, että kyse olisi jonkinlaisesta arvojärjestyksestä. Siis käsitykseni mukaan hierarkia, lainasana suomennettuna, on arvojärjestelmä, joka ikään kuin indikoi sitä, että tässä olisi jotain rooleja, joissa on enemmän arvoa, ja sitten jotain rooleja, missä on vähemmän arvoa. Ja tämän heittäisin nyt romukoppaan tästä heti kärkeen, johtuen siitä, että ilman johdettavaa ei johtajalla ole mitään tai ketään, mitä johtaa. Samoin seuraajalla ei ole ketään, ketä seurata ilman sitä johtajaa, jolloin nämä on tällaisessa ikuisessa tasapainon tanssissa nämä tässä tarkasteltavat roolit keskenään. Joten kun lähestytään sitten tästä syvemmän yhteyden näkökulmasta tätä johtajuuden roolia, niin löydämme siitä sen tasavertaisuuden kaikkiin muihin rooleihin nähden. Eli siis laumassa kaikki tasavertaisina yksilöinä, kuitenkaan samanlaisina olematta. Eli esimerkkinä vaikka tämä meidän lauma tässä, niin minä olen operatiivinen johto, Setä hoitaa turvallisuuspolitiikan. Ja mitä enemmän olen siinä ikään kuin juurevassa johtajuusasemassa, tähän mennään aivan juuri näihin yksityiskohtiin johtajuudessa, sitä rennommin mun koira ottaa haltuun sitä sen omaa tonttia. Sitä helpompaa, vaivattomampaa, sellaista niin kuin kirkkaampaa se meidän kommunikaatio on, koska on selvää, että mikä on mikäkin rooli. Ja kuten tiedämme, että koirathan on tällaisia hierarkisia laumaeläimiä, eli heillä on se luontainen tarve olla tällaisessa positiossa, hierarkiassa, toteuttaa jotakin roolia siinä laumassa, jolloin se tasapainoisuus, kun katsotaan koiraa lajinsa edustajana, löytyy tästä. No sitten kun tarkastelemme johtajuutta sisäisenä kokemuksena, miltä se sisällä tuntuu olla johtaja. Ja unohtakaamme nyt kaikki tarinat siitä, että minkälainen johtaja on hyvä, minkälainen johtajan tulee olla, minkälainen johtajan ei pidä olla, kuinka johtaja ottaa tilaa. Siis tiedätkö, tällaiset kaikki. Ja sen sijaan otetaankin tarkasteluun se sisäinen kokemus. Eli minkälaisista elementeistä se johtajuuden sisäinen kokemus koostuu. Ja jälleen kerran, kuten alleviivaan puhuessani usein, jokaisessa laumassa erilainen johtajuus on se kaikista ravitsevin, johtuen jälleen kerran siitä yksilöllisyydestä meidän kaikkien kohdalla. Eli jos sä johdat niin kuin laumaa, jos on 7 rotikkaa, niin se on vähän eri pesti kuin sinä ja sun 1 labradori. Kuitenkin sellainen universaali johtajan sisäisen kokemuksen tunnusmerkki on sellainen, kuten sanoin tuossa aikaisemmin, juurevuuden kokemus. Eli se, että sun kehossa tuntuu siltä, että sulla on jalat maassa, sulla on tietty sellainen vakauden kokemus siellä. Kun nyt tehdään tämmöinen harjoitus, jos sallit silmiä siellä pikkusen kiinni, hengitys, tuntuu vakaalta. Tuntuu siltä, että kaikki liike, joka tapahtuu sisäisessä kokemuksessa, lepää sellaisen vakauden kokemuksen päällä. Siinä on pehmeys, joka saa laskeutua tämän tasaiselta, paikallaan pysyvältä, vakaalta tuntuvan alustan kannateltavana. Siitä kokemuksesta versoo esiin jonkinlainen
tunnelma tai idea tai suunta. Se ei ole ajatus, se on tuntemusten tasoinen kokemus. Ja sitä seuraamalla uteliaasti ja samalla tarkastellen sieltä kehon tasolta, miten se mun lauma reagoi siihen, pääsee kiinni tähän syvän yhteyden tasolta tapahtuvaan johtajuuteen ja miten juuri se sun lauma vastaa siihen. Ja täältä ollaan päästy sille tasolle, missä tämä johtajuus todella tapahtuu. Kun me aistitaan meidän laumaa suoraan sieltä kehon tasolta ja kun me luotetaan siihen, että se johtajuus, joka sieltä kehon tasolta kumpuaa, ilman tarinaa, ilman ajatusta, niinä sisäisinä viesteinä tähän suuntaan on tässä laumassa hyvä. Se pähkinänkuoressa johtajuus syvän yhteyden kautta. Ja tässä syvässä yhteydessä, johtajuudessa siitä käsin, kaikessa mitä tässä syvässä yhteydessä tapahtuu, on siis kaikista hienointa se, että se on aina meille avoinna. Sinne voi koska tahansa laskeutua, se ei katoa mihinkään koskaan. Siellä on se vakauden tila, jolle sen omankin johtajuuden voi ikään kuin rennosti laskea, koska se vakaus on jotain tätä meidän yksittäistä ihmiselämää suurempaa, vakaampaa. Siihen voi koko olemuksellaan luottaa ja sitä kautta tulevat impulssit, tieto, ymmärrys, kokemus on kaiken parhaaksi, koska se ei ole yksilöllistä. Se on universaalia kaiken yksilöllisyyden kuitenkin ymmärtäen ja sitä kunnioittaen, jolloin kun se johtajuus tapahtuu tästä paikasta käsin, voi luottaa siihen, että se on parhaaksi aivan kaikelle, mitä on. Ja siitä käsin toimiessaan voi luottaa siihen, että mikä ikinä se käytännön tason toiminta sit onkaan, niin se on koko lauman parhaaksi. Ja kuten voimme todeta, niin tämähän toimii myös laajemmassa kontekstissa. Tämä toimii ihan missä tahansa kontekstissa. Tämä edellä mainittu ei tarvitse edes olla tähän johtajuuskontekstiin sidottu. Ei tarvitse olla tähän koiran kanssa laumassa olemiseen sidottu. Näinhän koko elämä parhaimmillaan toimii. Eikö vaan? No miltä se näyttää sitten käytännössä? No se voi näyttää käytännössä esimerkiksi siltä, että kun se ankkurointi on siellä sisäisyydessä, niin sitä kautta sitten kaikessa tekemisessä on ikään kuin sellainen rauha ja tila. Että ei kiirehditä mihinkään, ei pakoteta mitään mihinkään, vaan todetaan, että okei, että tässä on tämmöinen niinku rento tahti asioissa. Rento ei kerro toki siis temposta mitään. Et voi olla hyvin tiivistahtista meininkiä, vaikka siellä onkin se rentous sisäsyntyisesti läsnä. Ja miksi tämä on niin tehokasta koirien kanssa, on se, että jälleen kerran elävät nykyhetkessä, elävät kehonsa kautta, siis vastaavat, reagoivat näihin ikään kuin tunnelmallisiin kehoenergeettisiin muutoksiin. Ja kun ihminen tulee tähän tilaan läsnä olevaksi, se on niin selkeä merkki koirille siitä. Ja siis ihmisillekin. Kyllähän sen nyt tietää, että kun vastaan tulee sellainen henkilö, joka todella juurevasti siinä omassa olemuksessaan sallii läpi sen universaalin rakkauden, mitä me kaikki todellisuudessa olemme, niin siinä ikään kuin rentoutuu, laskeutuu sellaisia, että tässähän onkin oikeastaan aika kiva olla. Ja sitten kun
tää toisintuu X koko maailma, niin sit tadaa. Koska tämähän toki on meidän kaikkien kaikista luontaisin tila olla. Ja kun aistitaan tästä paikasta käsin, siitä tulee ilmiselvää, että mikä on juuri tälle minun laumalleni parasta. Siitä tulee ilmiselvää, minkälaiset asiat juuri tässä hetkessä. Ja koska se vetää tähän hetkeen, niin sieltä ei tule mitään, että muista sitten ensi viikolla tehdä näin ja sitten tällaisissa ja tällaisissa tilanteissa näin ja näin, vaan se on hetki hetkeltä, mikä tässä tilanteessa palvelee juuri parhaalla mahdollisella tavalla, mikä nyt on sitä parasta johtajuutta juuri minun laumalleni. Ja kun tästä käsin elää elämää, kun tähän olemisen tapaan laskeutuu luottamaan, en voi edes sanoin kuvailla sitä, miten elämä muuttuu aivan totaalisesti.